Olette kaikki oikein lämpimästi tervetulleita seuraamaan Old Boys Tournament finaalia. Finaalipeli pelataan Raisiossa, tulikuumassa jäähallissa. Joukkueet valmistautuvat täällä, luovat henkeään erittäin paljon toisilleen ja ovat valmiita lähtemään tykittämään tätä peliä. Akan kokoonpano: Jari Seppälä, kapteeni numero 8. Jyri Seppälä, numero 77. Heikki Olli-Tervo, numero 21. Juha Korhonen, numero 9, sillä joukkueet jo puhuvat naatitaan huuto. Ja peli on valmiina alkamaan. Kohta voi tiputtaa ja kiekko tippuukin jäähän. Sieltä lähtee kiekkostarojen hyökkäämään. Raitin mies tulee ampuu laukauksen ohi. Rikun ei tarvitse torjua tätä. Kiekko omiin pohjiin. Vileen laittaa siitä syöttöä, levitystä, back syöttöä ja sieltä lähdetään ylöspäin. Laidan kautta lähdetään jalalla liikkeelle ja sieltä potkitaan hurjaa kyytiä, mutta Aka purkaa saman tien paineen. Keskialueella mennään, Vilho Pietilä ottaa kiekon ja tullaan laidan kautta. Jari Seppälä rauhoittaa peliä. Tuleeko pakki? Jyri Seppälä tulee. Seppälä laittaa keskelle, mutta huitaa se kiekosta ohi. Salonen ottaa kiekon siinä. Jari Seppälä ottaa kiekon jälleen pohjista. Tulee rauhallinen lätty Salmelalle. Salmela levittää keskelle ja menetetään kiekko. Tampere katkaisee. Erittäin hyvällä kiivalla teemalla tämä finaalipeli on lähtenyt käyntiin. Kaikki voitte nauttia siellä täysin sydämin, täysin rinnoin nyt erittäin laadukkaasta jääkiekosta. Ja tämä tulee olemaan varmasti tunnerikas peli, koska pelaammehan nyt finaalipeli. Rannantero aloituksessa, Saarinen vastassa ja kiekkostarat viivät aloitukset. Sille Aka ei voi yhtään mitään. Kolka heittää keskelle tyhjiin, siellä ei ole ketään, pitkää kiekkoa on tulossa. Ja pitkä kiekko tästä tulee. Menemme takaisin kokoonpanoon. Ville Salmena numero 68 Akan puolella. Jouni Mähänen numero 60. Markku Ikonen numero 94. Väinö Eronen numero 14. Toni Saarinen numero 3. Vilho Pietilä numero 20. Mono Salonen numero 25. Ja sieltä kiekko tippuu jäähän ja taas mennään. Aka voittaa aloituksen ja laitaan tullaan. Korhonen neppaa viivaa kohti. Sieltä Mähänen tulee ja ottaa kiekon keskelle, syöttää hyvän syötön, mutta sieltä kiekkostarojen miehet katkaisi numero 76 Joksinen Rami. Jari Mäkelä numero 16 ottaa syötöllä ja Teemu Kolkka laukaisee numero 8. Ja Riku Turunen torjuu. Hyvä torjunta. Peli on avattu maalivahdinkin puolesta. Hän saa keskittyä nyt peliin. Ensimmäinen koppi on otettu ja katsotaan mitä tuleman pitää. Katsotaan jälleen kokoonpanoa. Juho Pöyhönen numero 19, Pekka Virkkula numero 62, Atri Roivas numero 22, Riku Kaina numero 6, Riku Turunen numero 70, Tapio Julmala numero 52, sieltä kiekko tippuukin jäähän, Tampere ottaa taas aloituksen. Aka voittaa kiekon, mutta Tampere hyvällä prosentilla on kairannut näitä itselle. Nyt Aka levittää taaksepäin, katsotaan, mutta Tampereen hyvä karvaus tulee sieltä ja Akan pelaaja kaatuu. Viivalta numero 1 pitää hyvin kiekkoa ja laukaisee ja Riku torjuu. Hyvä torjunta, mutta ripari tulee sieltä. Sieltä numero 94. Ikonen lähtee polkemaan erittäin kovalla jalalla. Tulee keskeltä sisään. Laukaisee. Ei, vetää kiekosta huti. Mutta näitä sattuu, koska tämä on jääkiekko. Ja sieltä tulee Tapio Julmala. On julma tänään. Numero 52. Naula Häki. Ja sieltä annetaan läpi vielä maalivahdille. Ja mennään vaihtoon ja katsotaan, mikä ketju sieltä tulee Akalle sisään. Tilanne 1-0. Siitä lähdetään kiekko jäähän. Ja Aka nyt ottaa ensimmäisen aloitusvoiton tähän otteluun. Tilanne 1-0. Aka johtaa. Tämä kuuma, jopa kiihkeä kamppailu on saanut hyvän alun. Ja sieltä Tampere laittaa kiekon, mutta menee pitkäksi suoraan. Voidaan seuraavaksi siirtyä Tampereen kiekkostarojen kokoonpanoon. Marko Hakala numero 9. Sami Heikkilä numero 1. Ja kiekko jäähän. Ja sieltä Aka ottaa aloitus
laukausvoiton, mutta Tampere kairaa. Atte Saari kairaa kiekon sieltä laidasta ja ottaa laidan kautta, mutta kimpoaa. Tuleeko pitkä? Siellä kaatuu pelaaja nyt. Miksei tuomari aina jäähyä? Siellä muuten huutavat, että jäähyn paikka. Aivan selvä jäähyn paikka. Sieltä Tampere saa jopa laukauksen, mutta Riku torjuu ja ripari tulee siitä ja peli lähtee etenemään jälleen. Jyri Seppälä lähtee polkemaan kiekon perään, mutta ei lähde puolustajana kairaamaan itseään liian ylös. Vilho Pietilä ottaa kiekon, tiputtaa alaspäin, rauhoittaa Jari Seppälä. Jari Seppälä laittaa pystyyn, mutta siitä tulee pitkä kiekko. Kolkkalaukoo hyvän laukauksen, Riku torjuu patjalla laitaan. Kulmassa väännetään siellä, Mäkelä vääntää Korhosen kanssa ja siellä kaadutaan jo ja tiukkaa vääntöä on luvassa. Mutta peli näyttää hyvin siistiltä, tässä ei mitään törkytemppuja olla nähty tässä pelissä eikä usko, että tullaan näkemään. Nämä pelaajat kunnioittavat toisiaan erittäin paljon. Ja sieltä tulee numero 16 Jari Mäkelä, mutta ei saa kiekkoa haltuun, Korhonen heittää Olli Terolle nepin, Olli Tero lähtee laidasta luistelemaan sisään, katsotaan mitä tapahtuu, meneekö jalalla ohi ja laittaa sinne luukulle. Ei, kiertää maalin taakse. Ja meinaa menettää kiekon, mutta siitä tulee jättö. Ja sieltä lähdetään syvän kautta liikkeelle. Ja maalivahti torjuu. Erittäin hyvä torjunta Tampereen maalivahdelle. Mikko Keskikiikoinen, numero 59, on maalissa Tampereella. Petri Koivisto, numero 7. Pekka Leppäniemi, numero 9. Ja sieltä aloitetaan. Tampere kairaa kyllä erittäin hyvällä prosentilla näitä aloituksia. Kolkka tulee ja laukaisee, mutta laukaisee vasemmalta ohi Ränniin. Mitä tapahtuu, saadaanko sieltä Rännin kiinni? Ränni saatiin kiinni ja työnnetään syvään. Mäkelä laittaa tolpan kautta sisään. Siellä on rannalla laukaisupaikka ja laukaus tulee maali. Ei ollutkaan Ranta, vaan tämä oli numero. Mikä tämä numero on? Kaarisen Ranta nostaa mailaa ja saa siinä syöttöpisteen. Nyt maalin tekijä. Olikohan tämä Issakainen? Se oikein muuta. Ja tilanne on 1-1. Arctic Simple Avalanche, kiekkostarat Tampere. Maalintekijänä Jari Mäkelä, numero 16, läpettelee siinä joukkuetovereita. Ja ei muuta kuin uutta ketjua jäälle ja taas kohta mennään. Pelaajat kiristyvät aloitukseen. Vänni ja Drucken. Ja sieltä lähdetään tulemaan laidan kautta pakki ja keskeltä ylöspäin. Ja sieltä Aka katkaisee kiekon taas Tampereelle. Tämähän on sitten flipperiä keskialueella, mutta näitä tapahtuu jääkiekossa. Ja tässäkin pelissä, kuten monissa muissakin peleissä, missä olette käyneet. Ikonen ottaa kiekon, laittaa pystyyn Jarille. Jari ei saa haltuun, Tampere riistää. Ja numero 007 tulee sieltä vahvasti sisään, Petri Koivisto. Ja Tampere ottaa sieltä kiekkoa ja ykkönen laukaisee, mutta blokkipeli. Jyri blokkaa hyvin, Jari syöttää Jyrille, Jyri polkee laidalta sisään. Katsotaan tuleeko sinne jättö, tulee jättö. Ja nyt on laukaisupaikka ja lauotaan ohi. Ja siinä kyllä vähän puolustaja tuppaa aika pahastikin Jyriä selällä. Onneksi ei mitään sata. Rännin kautta Tampere tulee kyllä hyvällä jalalla, sieltä tullaan. Katsotaan löytyy laukaus ja Riku torjuu. Ja rosteriin takaisin. Teemu Kolkka numero 8. Mika Mattila numero 17. Veikko Mustalahti numero 55. Jari Mäkelä 16. Joni Mäkelä 50. Rami Oksanen 76. Markus Paulmaan 72. Tero Ranskar kiekko jään. Ja Aka ottaa siitä voiton ja hengentää keskeltä lätyllä, mutta Salmela ei saa haltuun. Ja Tampere saa kiekon tästä. Lätty tuli hyvänä liian pitkälle, ei tippunut aivan helmismäisesti lapaan suoraan. Siellä on Hipasu, ei tule pitkää kiekko, Olli Tero menee kiekolle. Lähdetäänkö laidan kautta? Ei, tullaan keskeltä suoraan läpi, 3 pelaajan läpi. Tässä on uhkarohkea yritys Rystyltä, mennään sisään, Pietilä ajaa sisään. Keskellä 2 miestä nyt vapaana, tuleeko syöttä? Ei tule syöttä. Pietilä kiertää, laukaisee, mutta blokin kautta ulos. Tampereelle kiekkostaroille kiekko, laidan kautta levitetään. Atte Saari tulee sieltä, mutta menettää kiekon. Korhosen Juha ottaa kiekon keskeltä sisään. Nyt on hyvän näköistä tilannetta. Tuleeko laukaus? Tulee laukaus, mutta torjunta. Tämä osuu johonkin matkaan. Ja sieltä Atte Saari tulee jälleen, tullaan keskustaan tullaan suoraan kaverin lapaan, mutta tämä ei haittaa, koska ei saada kiekkoa haltuun ja ei menetä kiekkoa.
Ja sieltä rännittää Kiekkostarat kiekkoa. Korhonen menee katselemaan ympärilleen, ketä sieltä tulee. Ja purkaa hyvin alueelta pois. Nyt on paine laitettu pois. Tami sanoi, että keep it simple tämä tilanne. Näin pelattiin tämä alueelta vaan ulos, jotta ei tule paha paikka. Mutta sinne Tampereen vyöryä taas Kiekkostarat sisään. Akalla on 4 miestä hyvin alhaalla vaihto kesken nyt Kiekon kanssa vaihto, mutta siinä tulee kyllä lipsahdus syöttä. Ja paha paikka ja saa laukauksenkin. Jari Mäkelä saa, siellä on aivan tyhjää paikkaa. Katso tätä tilannetta. Laukaus, mikä kimpoaa jäästä kummallisesti. Riku ei saa haltuun. Jari laukoo toisen kerran reidestä. Meinaa kimmota viivalle sinne. Ja saako mailla? Ei saa mailaa väliin. Erittäin hieno tilanne. Ja peli jatkuu sieltä. Juho laittaa purun jälleen. Mutta siellä on Tampereen pelaaja. Kiekkostarien pelaaja, joka ottaa kiekko. Mähönen ottaa kiekko, levittää Pöyhöselle. Pöyhönen laittaa täältä. Ja taas menetään kiekko. Rannantero ottaa kiekko, ottaa kaarokset siitä ja katsotaan mitä tapahtuu. Syöttääkö Ranta nyt teipistä teippiin? Kyllä se Kolkka on täällä teipistä teippiin. Toinen teipistä teippiin ja siitäkö että lipsattaa olisi tullut aika kova paikka. Laidassa olisi menossa nyt, mutta menee vähän pitkäksi päätyy. Tuleeko pitkä kiekko? Pitkä kiekko. Kiekkostarat levittää laukaus ja Riku torjuu. Numero 19 laukaisee tämän laukauksen. Ruuhden kumarista aloitukseen ja Saarinen kun piti aloituksen. Käy Tampereen pelaaja, saako Aka riistettyä kiekon? Siellä on kovaa kulmavääntöä, 007 ja 21 painavat kulmassa lujaa. Ja sitten maalin taakse. Mitä tapahtuu? Tulee ilmaveiviä. Ei tule ilmaveiviä. Sieltä laitetaan, mutta menetetään. Ja nyt on keskustan kautta tiputetaan. Ja nyt tilanne rauhoittuu. Kiekkostarat tiputtavat trapin alemmas. Tämä on selvästi trappitaktiikalla lähtenyt laidan kautta ja pitkään. Nyt on aika paljon tullut useita pitkiä kiekkoja. Taitaa vähän finaalipeli jännittää. Erittäin paljon aloituksia tässä erässä. Ikonen kairaa hyvin ja ulos alueelta tilanne purkautuu. Artiksi Almalainen sää helpon, rauhallisen lähdön omista. Jarilla kiekko, minne Jari laittaa kiekko, laittaako laitaan. Kameramies on vähän hukassa, mutta näitäkin sattuu. Ja jälleen pitkä kiekko. Kyllä nyt on kakkoja toisensa perään, ei voi mitään. Pelaajat kyyristää ja kiekko tippuu jäähän ja siitä mennä kumpi voittaa. Kiekkostarat voittaa aloituksen ja laukaus, Riku torjuu. Ja sieltä kairaa Korhonen kiekon. Korhonen tulee erittäin hyvällä jalalla nyt tästä. Tullaanko keskeltä ja lauotaan. Syöttö ja laukaus ja pieni patjankärki torjunta. Tämä oli keskikiikoiselta erittäin hyvä torjunta tähän väliin. Ja tämä tulee Juha päähän, hän on hieman hämillään. Mitä tapahtuu? Kiekko suoraan otsaan. Sellaistakin voi sattua näissä peleissä. Olli Terolla kiekko. Olli Tero rauhoittaa. Ikoselle, numero 94, lähteekö Ikonen ylös vai heittääkö takaisin? Lähtee yläkerran kautta, siellä ei ole ketään. Kiekon menetys, Kiekkostarat ottaa kiekon, Kolkalla kiekko ja Rannantero tulee siitä laidan kautta. Ja sieltä lähdetään vähän puoli Svenssillä, Riku torjuu tämän. Ei ollut ruutia siinä laukauksessa perässä. Ja Artiksi Avalanssilla kiekko. Ja sieltä tullaan laidan kautta helpolla syötöllä, sitä ei voida katkaista. Korhonen syöttää keskelle, Julmala painaa julmasti sisään sieltä. Ja sieltä tullaan keskikaistaan, mutta hyvä tökkäisy ei saa laukasta aikaa. Jari Mäkelä tulee siellä ahneella mailalla ottamaan kiekkoa pois. Ikosella numero 94 kiekko levittää, mutta hyvä katko siitä pakilla numero 16 Jari Mäkelä jälleen kiekossa. Teemu Kolkka laukoo, blokki. Siinä on hyvä blokki puolustaja. Atri Roivas blokkaa tämä kiekko erittäin hyvin. Ja Mäkelä on laidassa ja laittaa viivaan. Hyvä levitys viivaan. Ja viivasta keskelle viiva. Erittäin hyvä levitys. Tässä on kyllä 2 miehen väliin. Tämä oli sokko syöttö. Menettääkö tästä Kiekkostarat kiekon tämän syötön johdosta?
Kyllä se näyttää vähän siltä, sillä maalin takana kairataan, mutta hyvä kamppailu on. Saako Rannantero riistätte tämän vielä itselle? Tästähän koituu kuitenkin hyvä tilanne kiekkostaroille. Rannantero kairaa erittäin lujaa siellä kiekkoa ja riistää sen itselle. Vilenen odottaa viivalla, Vilen saa kiekon. Lähteekö pommi? Lähtee pommi, mutta menee ohi. Takalaidasta ohi ja Rännin kautta pihalle. Joskus on sanottu junureeneissä, ei näin, ei takalaidan kautta pihalle. Etukulmaan, niin se on verkossa ja se jää maaliin. Teemu Kolkka yrittää lättyä heittää siinä, mutta tämä lätty on vähän ropeli, eikä lennä sinne. Osuu puolustajan syntiin. Mitä siellä tapahtuu? Täällä tuomari antaa nyt kyllä helpohkoon jäähy. Mutta peli pitää saada ensin poikki, jotta jäähy tulee. Katsotaan tarkalleen tilannetta, mitä siellä on. Keskelle kiekko. Saako Aka pelin poikki nyt? Saa koskettua kiekkoa peli poikki. Seppälä 77. Jäähy. Kuka tulee Arctic Avalancheilta laukomaan tämä rangaislaukaus? Näyttää siltä, että Tero Ranta numero 89. Hyvät peetit, mutta Turunen on hyvin mukana, ei mitään saumaa. Rauhassa kierron kautta sieltä tulee katsoa, lähteekö laukaisemaan. Vähän näyttää sivuveivi, 3 harhaus 4 sisään. Periaatteessa erittäin hyvä idea, mutta ehkä sivuttaisi liikettä vaan yksinkertaisesti liian vähän tässä oli. Jälleen aloituksen. Tampere pääsi aloituksen johdosta paineistamaan hyvin vasemmalta ohi, joten näin. Tämä kiekko ei mene Rännistä pihalle, mutta Akan pelaaja ottaa sen suoraan. Mutta sieltä tulee kyllä nyt koukkua. Mika Issakainen, mitä teit? Mitä teit? Jari laittaa kiekon keskelle. Jari Seppälä numero 8 tulee laukaisemaan tätä laukausta. Backhandilla kiekko, backhand forehand. Sieltä riplataan aika hyvin, mitä tulee. Ja laukaus, mutta osuu Patilaita. Erittäin hyvä torjunta maalevahdilta tässä kohtaan. Katsokaa hidastusta. Kyllä, tämä oli erittäin hyvä laukaus Jarilta, mutta keskikiikoinen ottaa pidemmän korren tällä erää. Heikki tulee morjestamaan Jaria, ei se aina voi mennä sisään. Paljon on Jari tehnyt hyvää tässä turnauksessa. Ja turnauksen huipentuu oikeastaan tähän peliin tämä turnaus. Katsotaan miten tässä lopulta käy. Tilanne on erittäin tiukka, erittäin jännä. Jonka kiekkostarat purkavat. Olli ottaa kiekon. Tuleeko sieltä neppi? Tulee neppi Ikoselle siihen. Ikonen laittaa laidan kautta eteenpäin julmasti painaa jälleen sieltä. Ja sitten laidan kautta sisään. Tullaanko laukauksia? Ei, jarrutetaan. Lähdetään levittää. Erittäin hyvä levitys Väntille. Korhonen ottaa kiekon. Korhonen laukoo. Pikku torjunnalla kulma. Olli menee laitaan, pistää rännittää. Paine pysyy. Korhonen painaa tiukasti, ottaa hienosti kiekon haltuun, katsoo kenen syöttää, kulmaan laitetaan, tyhjään tilaan kiekko. Erittäin hyvä syöttö. Ja sieltä Ikonen painaa kiekolle, katsokaa tämä numero 94. Erittäin liikkuva pelaaja, vaikka ikäkin on jo lasissa jonkun verran. Korhonen laittaa keskelle, erittäin hyvä syötö Julmalle. Julmalla tulee sisään. Laukaiseeko? Ei. Hän on syöttä päällä tänään, hänen turhia laukaa. Selvästi Aka on vähän laukunut tässä ensimmäisessä erässä vähän enemmän laukauksia toivoisi kyllä Akan pelaajalta. Tampere on laukunut erittäin hyvin ja ottanut aloitusvoittoja. Sieltä tuli hieno lähtölaita ja laukaus, mutta numero 72 erittäin hyvällä blokilla tässä tilanteessa. Markus
Sieltä tullaan pleksin kautta nöyrästi pihalle ja melkein hyvä tilanne saadaan päätyykin. Katsokaa. Sieltä tulee Akattaa kiekon, rännittää. Vilho katsoo. Ottaa kiekon, laittaako purun? Ei, jarruttaa ja omille pohjiin. Ei haluta luopua kiekosta helpolla. Atri Roivas laidan kautta. Salmela Villelle sillä huudetaan, että ei karata. Pidetään tiiviinä alakerta ja lähdetään yhdessä. Ja sieltä yhdessä laidan kautta Roivas laittaa pystyyn Salmelalle. Salmela kiekko. Laittaako Salmela pääty? Ei, lähtee jalalla. Ja jarruttaa, mutta menettää kiekon tähän hätään. Sieltä Rannan Tero kairaa kahden karvaasun ylhäällä. Aka karvaa kolmella korkealta nyt. Miten tässä käy? Keskialueelta saadaan katko kuitenkin. Pietilä painaa keskeltä sisään, levittää peliä hyvin. Mitä tekee Pietilä? Heittää rystyllä, mutta ohi maali. Ja sieltä Salmela ottaa kiekon. Tullaanko viivan kautta? Tullaan viivan kautta. Seppälä. Ja sieltä tullaan taas. Jari laittaa rännin pikkusen liian hitaana ja katkaistaan. Kiekkostarat purkavat peliä, mutta ei tule pitkää kiekkoa. Jyri Seppälä polkee lujaa kiekon perään. Sieltä syöttää Jarille. Jari katsoo. Levittää hyvällä syötöllä, mutta ei. Se meni kahden pelaajan päin. Ajatukset menevät ehkä vähän ristiin. Kiekko lähtee kertämään maalia ja heittää Jyri Seppälälle siihen ja siinä menee Saarinen keskellä. Tullaan kovaa alueelle, keskustaan mennään, mutta sieltä tulee kuuma maila numero 76. Laittaa mailan väliin ja kiekko katkaistaan. Ja Tampere kiekkostarat lähtevät ylöspäin, mutta menettävät kiekon Akalle. Akalla on kiekko hallintaa kohtuu hyvin, taas katkotaan. Jari tulee hyvin sieltä, mutta sitten lipsattaa luistimeen ja menetetään. Mutta nythän tämä on yhtä flipperiä keskialueella. Sellaista välillä on, että flipataan menemään ja katsotaan minne mennään. Ja hyvä laukaus, mutta hivenen yläkulman ohi ja takakulmasta rännin ja pihalle. Näin niin kuin junnuna on opetettu. Ja sieltä Jyri syöttää hyvän syötön, pikkusen eteen menee, mutta Riku Kainan sieltä tullaan mähän, laittaako maaliin, mutta ei! Hyvin torjuu, keskikiekon pitää etukulma erittäin kiinni. Ja sieltä ja längetkin on kiinni, ja tässähän on jo paineen poikasta. Ja sieltä tullaan keskelle pystyyn. Ja mutta mikään läpi, mutta kello pelastaa nyt. Aka Artichikl. Avalanche. Nauttikaa erätauosta, käykää jääkaapilla, tehkää popcornia. Tämä on hienoa katseltavaa. Laukauksesta takaa 9, Kiekkostara 15. Torjunnan Aka 10, Kiekkostarat 5. Aloitukset Aka 5, Kiekkostarat 13. Aloitusprosentti Aka 27,8. Kiekkostarat vei tämän tilaston aivan selvästi tällä erää. 72,2. Todella kova aloitusprosentti. Se kyllä näkyy pelissä aika selvästi. Jäähyt tasa. 1-1 Aka Kiekkostarat. Toinen erä siis valmiina alkamaan. Toinen puoliksi tästä huikeasta kamppailusta. Muistakaa seurata myös tilejä, niin näette näitä lisää. Tämä finaaliottelu Old Boys Tournament. Ikämiehiä yli 40 pelaajia. Ja kohta mennään. Kiekko jää. Viimeinen erä on alkanut. Sieltä Tampere jälleen kairaa aloitusta itselleen ja ottaa kiekon hallinnan. Tampere on ollut erittäin kova ensimmäinen puoliskon aloituksessa. Nyt nähdään, miten Tampere saa toisen puoliskon käyntiin vai ottaako Aka niskaleikin ja kääntää ottelua. Tilanne 1-1, eli erittäin tiukka. Pelissä voi käydä aivan mitä vaan.
Ai, että sieltä painetaan ohi aika rankasti. Junnu puolelta laitetaan ohi tämäkin, mutta se kilahtaa johonkin ja jää pelialueelle. Paine pysyy silti. Kenttämestari erikoisella paine pysyy, siellä ollaan kumollaan jo, taistellaan kiekosta ja maalin takaa kiekkostarat lähtevät kuljettamaan nyt. Numero 73 kiekossa, mutta siitä tulee syöttö lapaan, mutta tämä ei haittaa, siitä mennään syvään. Tämä oli hyvä ränni, Juvonen painaa pelin päätyyn ja sieltä lähdetään kairaamaan perään. Korhonen kiekossa Olli Tervon kanssa, Olli Tervo katselee eikä tee mitään. Korhonen ottaa laidan kautta kiekkoa, mutta menettää siinä pahasti kiekon. Numero 73 tulee Tuomas Vileen ja laittaa laukauksen, mutta ei. Rupeeko peli pikkuhiljaa kääntymään Akan suuntaan? Emme tiedä sitä. Kolkka ottaa kiekon, levittää. Nyt on laatu paikka laukoon ja Riku torjuu jalallaan. Erittäin laadukas torjunta. Tähän paikkaan toinenkin paine pysyy. Ja laidan kautta. Nythän tämä kiekkostarat myllyttää. Kilpitorjunta. Ja peli pysyy. Nyt joka suunnasta tulee laukauksia. Mitä täällä kiekkostarat tekee? Tämä on aivan huikea kamppailu. Tässä käydään kiivasta kamppailua nyt finaalivoitosta. Ja Rannan terottaa viivästä. Ja tuleeko laukaus? Tulee laukaus. Aloitusvoitot ovat vieneet hyviä hyökkäysalueita, jopa kiivasta kamppailua ja ei hirveästi kiekon menetyksiä pahoissa paikoissa. Olet pelanneet fiksusti. Huhu kertoo, että tätä vauhtia on haettu oikein McDonald'sin kautta. Ja se on yleensä hyvä paikka hakea vauhtia, koska sieltähän saa energiaa aika paljon. Ja sieltä Jyri tulee alueelle erittäin vahvasti sisään katselle, minne syöttää keskelle, mutta pikkusen taakse menee ja kiekko ei sana haltuun. Jari ottaa kiekon ja sieltä tullaan erittäin hyvällä suojauksella. Tämä jalkasuojaus on kyllä, tätä on ulkojäällä reenattu aika paljon, sanoisin minä. Ja sieltä Tampere jälleen Jari pitää kiekkoa viivalla, katsoo minne laitetaan sinne keskelle, yrittää hyvän nepin, mutta pitkäksi menee. Ranta ottaa kiekon numero 89, pelailee tätä peliä jonkin verran. Sieltä kiekkostarat ottaa hyvin, mutta sieltä ei lähde Rännen purku oikein kunnolla. Sinne pääsee Korhonen väliin. Korhonen laittaa viivalle kiekkoa. Olli Tervo katsoo ja heittää Korhosen, mutta siinä on hyvä lapa. Numero 11 lapa välissä ja saavas katko. Ja siinä pyöritään nyt joka suuntaan, mutta sieltähän Tampere lähtee, mutta yksinäinen tämä pelaaja on. Ei ole kavereita mukaan. Ikonen ottaa kiekon, rännittää sen poispäin. Olli Tervo katsoo, niin laitetaan Korhoselle helppo syöttö siihen ja jalalla ylöspäin. Korhonen rikkoo alueen, tulee alueelle sisään ja sieltä laukaus, mutta torjunta. Se oli hyvä ratkaisu Juha Korhoselta. Korhonen yleensä aina katselee syöttöpaikkoa, tässä ei ollut muuta kuin laukaisee ja keskikiikoinen nappaa kiinni. Janne Juvonen aloituksessa. Yhdistetään päät vastakkain, kumpi vie. Kummalla vahvempi maila. Tuomari sanoo, että pelaajat omille puolille. Mailat jäähän, kohta mennään. Siinä kiekko tippuu. Ja sieltäkö se Tampere jälleen taas se kaila. Kyllä Tampere on kova näissä aloituksissa. Selkeästi parempi ollut tässä ottelussa kuin Aka aloitusten suhteen. Ja paitsi. Tampereen joukkueen keski-ikä 52,7. Helsingin joukkueen keski-ikä on vähän nuorempi 49,8. Ja aloitus, Aka nyt ottaa pitkästä aikaa aloitusvoiton Salmela kiekossa. Katso, Salmela lähtee luistelemaan erittäin lujaa ja sieltä tullaan hyvällä sykkeellä. Pietilä syöttää keskustaan, laidan kautta lähdetään. Kukas täällä on? Numero 68. Salmelaan, siinä oli vähän passaisena sitten tunnistanut. Ja sieltä tulee Pietilä
jarruttaa, liinat kiinni, katsoo, heittää kesken. Nyt tuli erittäin hyvä heitto. Mitä sanon, tuleeko Ruutinen ranne? Ei, siinä saa Atte Saari. Kova punttimies. Ottaa tasapainon pois Salmela, Salmela menettää kiekon. Atte Saari tulee siinä, 85 laidan kautta, Rystöneppi menee pitkäksi. Ja täällä on sitten Pöyhönen painaa isolla jalalla sisään, laidan kautta Salmela ja uudelleen sisään. Katsotaan mitä tulee keskeltä laukaus, mutta syntii suoraan ja kulma. Hyvä on 5 miehen puolustus Kiekkostaroilla tässä keskellä. Keskustaan ei tulla helposti, siinä tulee ripla ja meinaa tulla paha paikka. Mutta nyt Aka ottaa otteen, Jyri laukoo blokkiin. Aika monta blokkia on Tampereella ollut Kiekkostaroilla tässä pelissä. Kiekkostaro pelaa selvästi hyvää joukkuepeliä ja sitä on ilo jopa katsella. Rannantero laukaus, Riku torjuu. Tämä tuli pienestä kulmasta, ei päästä keskeltä laukomaan, että tämä oli Rikulle helppo laukaus. Ja siellä väännetään Rannanterolla, että vauhti päällä pitää kiekkoa erittäin hyvin. Tässä viivalla odotetaan, mutta keskelle siinä tulee vähän pahan asentaan, siitä tulee riisto. Tässä oli ehkä vähän luokaton syöttö. Ja sieltä tullaan heti päätyyn. Kyllä Kiekkostarat yrittävät paineistaa erittäin kova. He ovat päättäneet, että keskellä ylitetään nopeasti ja mennään päätyyn. Mutta nyt Akalla kiekko. Ja siinä on paikka. Ja mitä tapahtuu? Rannantero tulee sieltä takaa oikeasti. Aivan jäätävän hyvä takakarva. Kyllä, tästä pitää antaa pikku paukku pojalle illalla. Ja sitten sieltä tullaan. Riku aina tulee kiekon kanssa ja ei menetä, taistelee, mutta taas jälleen 5 Kiekkostarojen pelaajaa syvässä ja ottavat kiekon. Mutta sitten tulee aika paljon tällaisia pitkiä syöttöjä, jotka eivät mene omille. Siinä on oikeastaan paikka, mihin Kiekkostarojen kohtaan voi iskeä, jos joku pelaa joskus heitä vastaan. Katsokaa tämä piirre. Ollitero vaan kiertää, mutta nyt Ollitero blokkaa keskustan, ei sinne vaan tulla. Ikonen ottaa ja laittaa jalalla, Julmala on vieressä. Nyt tullaan, mitä tapahtuu laidan kautta tullaan sinne kierrolle. Maalin eteen, siinä on hyvä maalivahti katkaisee sen ja Julmala on maalin takana. Silloin kovaa vääntöä. Ja sitten rauhoitetaan, levitetään ja keskustaa, mutta jälleen menetetään. Ja sitten kuitenkin otetaan, Ruukin ottaa sen takaisin itselleen. Aluetta ei voida täyttää, numero 11 odotti sen viivan päällä, että heitä päätyy. Hän täyttää alueen. Olliterolla kiekko. Ollitero laittaa tänne laitaan Korhoselle. Korhonen on hyvässä liikkeessä. Ja siitä tulee laukaus. Keskikiekosta erittäin hyvä pattitorjunta. Mutta patjasta lähdetään pystyyn suoraan oikein. Tämä on niin kova torjunta ja Riku Turunen katkaisee peli poikki. Nyt on liian vaikeasta. Vähän mentiin siinä coast to coastia ja siitähän katsojat tykkäävät, mutta ei niin valmentaja. Atri Roivas kiekon, laittaa selkeän syötön laitaan. Laituri lähtee jalalla nostamaan. Pietillä vähän huono syöttö jalkoihin, sitä ei saada haltuun. Roivas ottaa uuden vankotan Pöyhönen uuden lähdön alhaalta. Siitä tullaan laidan kautta ja keskustaan, mutta nyt tulee menetys. Ja nyt Kiekkostarat paineistaa erittäin hyvin. Katsotaan miten nyt lähtee. Salmela ottaa kiekon, melkein kamppi. Atte Saari painaa nurkkaan. Viivan kautta levitetään. Tässä laukaisupaikka. Laukaa se suoraan jalkaan. Hyvä blokkipeli. Molemmat joukkueet ovat blokanneet erittäin hyvin näitä laukauksia. Kiekkostarat pakkia, mutta siinä tulee ripla. Lähdetään maalin takaa. Sieltä lähtee hyvä karva. Anna mennä loppuun asti. Tupla karva. Maalin 3 maa. Nyt on kyllä painetta ja siellä tulee. Tämä karvaus puree. Tämähän on oikein NHL-kiekko. Siellä karvataan maalin takaa kulmaan ja maalin edessä yksi mies. Tässä luotetaan itseensä. Katsokaa. Ja siitä yläviitoset kauden Manu Salonen laittaa numero 25 maalin häkki. Mutta kyllä tämä oli silmiä hivelevä tämä karvauspeli. Tästä voi ottaa ne rohkeat pelaajat, jotka uskaltavat pelata omilla vahvuuksillaan yläkerrasta niin malliin. 3 pelaajaa maalin ympäröimänä. Siinä ei kiekolle sanottu mitään saumaa. Tässä tapauksessa kiekolle olisi pitänyt laittaa ränni kiekko niin lujaa kuin pystyy ja purkaa paine, mutta hän ei sitä tajunnut tehdä. Se oli niin aggressiivinen tämä karmaus Aka-pelaaja. Ranta, Saari.
Tilanne 2-1. Peli on erittäin tiukkaa ja jännää. Ja Mäkelä kiekko laukaisee, mutta Turunen torjuu, ripari tulee siitä ja siitä puretaan paine pois. Erittäin hyvä purku. Ranta ottaa jälleen kiekon, lähtee isolla kaarella. Ottaa vähän visiiriä ylös, katsoo, että mitä laitetaan. Nyt on hyvä. Saarinen tulee kroppaan kiinni, vauhti pois. Tämä on aina hyvä, jos pelata pystytään ottamaan vauhti. Pakki. Ei tullut teipistä teippiin. Nyt tulee kiire. Tupla karvaus on jälleen Akalla. Aka on selvästi nostanut karvausta tähän loppuun. He ajattelevat, että otetaan karvauksella pois, että ei pääse omista lähtemään. Ikonen tulee laukaa ja sieltä tulee jopa Kimmokin, mutta Kimpo on juuri ohi. Maalivahti ei olisi voinut ottaa tätä kiekkoa kyllä haltuun. Ja nyt on Korhosella paikka. Ja sieltä laittaa. Kyllä, nyt täytyy sanoa, että kyllä tämä aggressiivinen karvaus sekä riistopeli alkaa tuottamaan hedelmää Akan kohdalla. Aka on nostanut karvausta. Valmennus on käskenyt nyt karvausta ylöspäin. Lyödään painetta puolustajille. On katsottu, että kiekkostaroilla on erittäin hyvä hyökkäys, niin sinne puolustajien on lyötävä. Olli Tyrölle läpy Turuselle. Tästä sitä tulee. Katsotaan miten käy. Tilanne on 3-1, 2 takaiskumaalia kohtuu lyhyessä ajassa. Nyt tilanne näyttää kiekkostarojen puolesta pahalta, mutta he luottavat itseensä. Ja näin peli jatkuu ja jälleen kiekkostarat vievät tämän aloituksen. Puolustaja laittaa pakkia, sillä on vähän huonossa asennossa rännissä. Nyt on jälleen, katsokaa, 4 karvaa Aka tässä tällä hetkessä. Jari Seppälä kiekossa laidan kautta ja tälleen. Myllytetään. Nyt myllytetään oikeastaan kiekkostaroja päätyä aivan yhtä soittoa tällä hetkellä. Paine on jatkuvaa ja fyysistä ja raakaa kiekkostaroja päädyssä. Seppälä kiekko Seppälälle. Seppälä. Ja keskelle Pietilä. Ja siellä on Salonen Salmela. Ja laukaus ja menee ohi. Hivenen ohi. Erittäin hyvä laukaus. Salmela on erittäin tunnellinen laukaus. Tämä mitattiin älykiekolla. Laukaus oli 137,5 kilometriä tunnissa. Ja siellä on pakki Seppälä noussut ylös ja erittäin rohkea peliä. Jälleen on 4. Jopa siellä karvataan. Nyt tämä meinaa kostautua, mutta mitä tapahtuu? Onko läpi? Ja sieltä tulee. Tämä mies nostaa maasta 275 kiloa. Se näkyy tässä. Ja pitkä kiekko. Aloitusta kiekkostaroilta.
Ja Seppälä on kiekossa, ei saa purettua, paine pysyy, Kolkka pitää paineen, Ranta painaa, vääntää kaksin käsin, eikä tuomari anna enää. Peli on niin kiivassa vaiheessa, että tuomari ei enää puutu, eikä puhalla pilliin, ei halua ratkaista tätä ottelua. Ja sieltä Aka lähtee nousemaan laidan kautta kovalla väännöllä. Kiekko laitetaan ränniin ja sieltä rännitetään lisää. Rannantero on kiekossa. Kyllä tämä Rannantero on vekkurimies. Aina kun hän saa kiekon, hän haluaa kiekkoa, hän pitää kiekkoa, hän on turva tälle joukkueelle. Ja Kolkka on laidassa, ei ole vauhdissa, on paikallaan ja Ikonen kääntää, pystyy. Nyt on coast to coast ja Ikonen painaa menemään. Julmala. Ja sieltä Ranta jälleen. Kyllä tämä Ranta on aina kiekossa jatkuvasti. Ja laukaus ja Turunen. Ja sieltä. Kulmavääntö. Mäkelän Jari on siellä, Rannantero ja puretaan pois. Taitaa tulla pitkä kiekko. Jääkaapin kautta. Ja sieltä lauataan, Riku ei enää mitään, mutta hän torjuu erittäin hyvin tämä kiekko. Salmela. Ja sieltä viiva pidetään ahtaasti, Olli Tervo tulee. Sieltä tullaan hyvin alueelle ja veivataan, peipataan ja siinä on piekko, ai että. Nyt oli erittäin hieno paikka, Korhonen kairaa kyllä hyvällä kairassa, vahvalla mailalla, ottaa kiekon, jättää taakse, mutta se väärä luku ja menetys. Sitten ollaan alueella ja sieltä Salmela tulee, mutta vetää pölyt kiekon päältä pois. Laidan kautta Olli Tervo ottaa luistimella siitä irti laidasta. Seuraavaksi kääntö ja lähdetään sieltä vaan. Karvaaja on sen verran väsyt, hän ei jaksa tulla. Rannantero 3. Akan karvaukset on ottanut kiekkostarat malleja ja lähtivät samaan, mutta siitä tulee erittäin paha paikka sen takia, kun 3 karvasivat korkealla. Korhonen kääntää erittäin hyvällä käännöllä. Siinä on vähän jalkariplaa. Seppälä ottaa kiekon, rännittää. Pietilän sillä katsotaan kaveria. Pitääkö Jari viivaa? Ei pidä viivaa, vaan on tullut vasta vaiheesta. Kiekkostarat purkavat erittäin nöyrästi kiekon. Mutta nyt kiekkostaran täytyisi alkaa ottaa lopputili. 3 minuuttia enää kellossa aikaa. Nyt täytyy alkaa tekemään maaleja. Täytyisi kaventaa rosteria ja alkaa hyökkäämään rohkeaa. Akallahan ei ole kiire mihinkään. Pohjassa voidaan neppailla niin kauan kuin halutaan. Nyt tulee vähän Jyritä eteen etupainoinen syöttö, mutta siinä oli aika moukku. Kolkka tietää paljonko jytki tuntuu rinnassa. Tässä sellastakin alkaa viimeinen hengestä, koska tämä kiivastuu tämä ottelu. Ja vähän tulee ja erittäin hyvä laukaus vasemmalta yli. Kyllä oli aika seppä tämä vähän. Mähän laukaisee ja maalivahti torjuu. Kaikki ovat lopettaneet pelaamisen. Mitä siellä tapahtuu? Miksi kävi näin? Kiekko jäähän ja taistelu jatkuu. Aka ottaa riiston. Tuleeko laukaus? Laitaan, ränniin. Nyt kannattaa pelata jo aikaa. Tämä peruspuolustaja Olli Tervo yleensä ottaa sellaisen ratkaisun, että kiekkoa ei mene. Sillä ei voiteta pistepörssejä, mutta sillä pelillä on voitettu monia mestaruuksia. Ja nyt on hyvä riisto laidan kautta pystyyn. No, Olli Tervo ottaa kiekon, heittää rystylä levityksen. Korhonen rauhoittaa. Ja keskeltä tulee. Nyt tulee hyvä syöttö Mähäiselle, mutta siellä on hyvä maila. Issakasen maila on kyllä kuumana tänään. Ja sieltä tulee Saarinen sisään, laittaako ränniin kautta Korhoselle. Laidan kautta ja sieltä Korhonen ottaa pikku nepi, nyt jää jalkoon ja kaatuu. Ai että tämä oli paha, mutta hyvä tahto oli. Olli Tervo pitää Korhonen paikkaa viivalla ja sieltä ohjurillakin meinataan laittaa sisään. Erittäin kuuma paikka. Korhonen on maalin takana ja Olli Tervo pitämässä Korhosen paikkaa. Ja sieltä heitetään kulmaan ja peli jatkuu. Ja Olli Tervolle, nyt on Laukasen paikka, Laukasen ja sinne. Se on räpylössä. Pelaaja valmiina.
mutta siellä on. Jyri Seppälä pitää ja ei voi ottaa kiekkoa kun paine on. Jari kaartaa ja nyt on tilaa keskellä. Vänni painaa sisään numero 14 ja heittää keskelle. Ei heitä, heittää päätyyn. Ja sieltä tulee Julmala. Me yrittää laittaa hieno laitto, mutta jää verkkoon kiinni. Verkosta pelataan kiekko irti ja sieltä Rannatero lähtee puskemaan. Minä olen ratkaista ottelu, mutta siinä ei. Ikonen ei anna tuumaakaan periksi. Sitten viivan kautta lähdetäänkö syvään kautta? Ei, lähdetään blokki. Tässä meinaa tulla paha paikka. Ja keskustan kautta ja Rannantero viimeisillä voimilla painaa turnaus takana. Nyt haluaa ratkaista laukaiseen, mutta Turunen. Numero 70 on ollut kuin muuri tähän. Kello näyttää 7 sekuntia. Kyllä tämä taitaa olla taputeltu. Ja Pytty vaihtaa omistajaa. Dynamo Helsinki on edellinen mestari. Ja nyt tämän päivän mestari on Arctic Chic Avalanche Old Boys. Ja tähän ei voi sanoa muuta kuin että naatitaan. Mutta ei kannata laakasta. Lopputulos. Arctic Circle Avalanche 3. Kiekko Starat 1. Laukauksen takaa 27, kiekko Starat 28. Torjunnat 21, Starat 15. Ja siinä kätellään tuomareita ja naatiskellaan alauksilla kättelyaloitukset. Aloitukset 37 yhteensä, Aka 16, kiekko Starat 21, aloitusprosentti Aka 43,24, Tampere vei tämän tilaston heittämällä, jäähyt tasa 1-1. Katsojia hallissa 40, sosiaalinen media niin paljon kuin mahtuu. Ensimmäinen maali Tapio Julmala, syöttäjä Markku Ikonen, Aatri Roivas. 1-1, kiekko Starat, Jari Mäkelä, syöttäjät Rami Oksanen ja Tero Rantaa. 2-1, Manu Salonen, syöttäjät Vilho Pietilä, Ville Salmela. 3-1 maali Aka, Juha Korhonen, syöttäjät Markku Ikonen ja Heikki Olli Tervo. Siellä Olli Tervo käy pyytään Winin We Are The Champions ja katsotaan mitä tapahtuu. Nouseeko Pytty? Jari laittaa kättä korvalle. Nouseeko Pytty? Katsokaa ja nauttikaa mestaruusjuhlista. It's
Production!